Antti, älä! Tää on Vellu, hyviä uutisia. Se löysi vaatteet. Missä sä nyt olet? Mä otan lentoasemalle. Ehdin, jos ne vaan päästään mut koneeseen. Mä joudun tänne turvatarkastukseen. Jostain syystä ne pitää mua epäilyttävänä. Ja otetaanpa sitten se reipas pyllistys. Ai kauhe. Onpas se meni huonoon kuntoon. Ilmeisesti se kädessä ollut sairaalabakteeri levis. Ne on näköjään nopeita leviämään. Antti, nyt on kiire. Hae äkkiä se pappi, mun pitää päästä naimisiin, kun isoisä kuolee. No mene! Hei, nyt se yrittää kommunikoida. Mitä se sanoo? Antaa mennä, aloitetaan. Isoisä, pappi tulee ihan justiis, että yritetään pysyä hengissä siihen asti, eiks je? Ja siihen asti, että Vellukin tulee. Niin ja siihen asti, että Sulhanen ehtii paikalle. Koita pysyä hengissä vaan. Mitä tuo tarkoittaa? Näin ison häälahjan mä ostan teille. Ihan totta. Kysy sit, mikä se on. Mikä se on? Se on yllätys. Yllätys. Mä rakastan yllätyksiä. Oi, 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 oi. Oi, oi. Oho. Onko täällä ketä? Hallo. Hello, hello. Hello. Antti, hei täällä Vellu. Hyvä, että ette ehtinyt lähteä vielä. Niin, kone laskeutui just, mutta mulle tuli taas pieni viivytys. Ja, niin, oota, mulle puhutaan. Otetaan sitten se reipas pyllistys. Jotenkin mä arvasin, että sä sanoisit noin. Niin, mä soitin sen sairaalaan. Arvaa, mitä ne sanoo. Ne sanoo varmaan, että mä en ole enää siellä ja mä oon terve, täysin terve. Kustaa! Mitä sä siellä teet? Nyt otan nopeasti taksi ja ajat suoraan tänne. Tulossa ollaan. Mä en sanonut sulle. No katso, meillä on neuvoteltavaa. No entä se toiset sitten? Henriikka ei pääse naimisiin ilman sinua ja minua.